Otakseen puuro? Njam, njam. Nonne. Mietin vaatteet tänään. Tältä näyttää. Siellä on rippipaitaa ja pöksyä ja sukkaa ja ressupaitaa. Ja siinä on pari ressua lisää. Retu, Lori. Oletteko te ressuja? Ressukoira ootko? Retu ja Loiri. Lulu, poi. No joo, semmoset vaatteet tänne. Ja pitkä koira. Hyvää perjantai-huomenta. Ollaan lähdössä viemään esikone linja-autolle. Sillä alkaa myöhemmin koulu, niin, laitellaan vien sen tuohon 9 linkku. Kello on nyt ihan kohta 8:30. Kiuruveelle ei laitettukaan tänä vuonna jouluvaloja ollenkaan. Tuolla on tuommoinen kuusi tuolla pusikon takaan. Se on ainoastaan tuossa torin kuppela kuusi. Mä kävän sen R:llä. Yksi paketti hakke. Nyt on hankittu meidän koiralle joululahjaksi possu. Se on niin hupsun, että pehmojuttujen kaa, niin tämmönen. Voi pitää kaalistosta purra sitä. Kaupasta ostin. Tää ei, no nyt on perjantai, ei hirveesti. Nähäs tapellaapa nyt sitten. Hei, ei tapellaa. Kiitos, ne kuulokkeet on äiti, ne menee rikki. Eli meillä on ruokana siis nyt kanaa ja riisiä ja sitten makkarakeittoa. Keittojuureksia, lenkkiä. Siinä tonne. Totta kai banaania. Mä aina tuppaan sanoa, että apinoille banaania. Oltermannia otin S-Marketissa on siinä bonus. Siis S-Mobiilissa on se miinus 30 juustoinen juttu, niin hyödynsin sen nyt. Hienosti. Tässä on tällaisia vähän viljasampia, ruokasampia sosseita. Elmu kelmua. Sitten on 4 pakettia kanasuikaleita. Grillimakkarapaketti. Ja toinen unilenkki. Koiraa! Jäitkö jummiin? Ja jummi sinne. Hei, miksi sulla on paita poissa, herra jestä? Minkä ihmeen takia sä nyt riisunut paita? Hei! Mitä tähän kuule vaateta päälle? No niin. Noin. Ja nyt mä ei syö näitä nyt, kun mä rupean tekemään ruokaa. Eli sosseet. Tuo on tyhjä. Vanilja jogurtti. Älä, onko se? 2 purkkia maitoa. Ja 2 kiloa potkuja. That's it. 40.
Jätän nämä pikkuset nyt siksi aikaa katsoa Mikkihiiren kerhotaloa, että mä kävän sen hakkee polttopuita liiteriltä. Ja siellä nää on edelleen kattomassa. Siinä nyt ei ole se pitkään mehkohakkeenta puita. Kukapas se nyt taas yllättyi, että Katjan kotona pistetään pyykkikone päälle. En ainakaan usko, että kovin moni yllättyy. Siellä on vielä toinen tulossa. Nää. Omo pyykinpesukapselit on tosi käteviä, mutta nämä on niin kalliita, että ei mulla ainakaan näin suurella pyykinpesumäärällä, niin ei ole kyllä varaa ostella näitä jatkuvasti, kun tämä maksaa melkein 5 euroa tämä 15 paketti. Niin ei ole varaa ostaa, mutta tämä olisi tosi helppo. Sen kun laitat vaan tuonne eka rumpuun tämmöisen yhden kapselin ja sitten pistät pyykit sinne ja jaha, nyt tapahtuu semmoinen asia, että liian pitkä aika. Mulla ei ole aikaa 4 tuntia pyykkiä pestää, anteeksi nyt vaan. Nyt pistetään turbo wash päälle. Tää on vanhemman mallinen 8 kilon LG, niin ei oo siis 3-4-3 olisi kestänyt toi tummien pyyki, niin ei mulla ole aikaa 4 tuntia pestä pyykkiä, pitää olla vähän nopeampi. Katsotaanpa, paljonko lyhennee, kun laittoi turbovashin päälle. Tää on kyllä kätevä tää turbovash, mä käytän tosi paljon tätä sen takia, kun ei mulla oikeasti ole. Siis herranjestä, jos mä rupesin 3 koneellista 4 tunnin ohjelmalla pesemään. Varsinkin kun meillä... Joo, piipas. Tulen. Niin 4 tuntia 3 koneellista, niin mullahan menisi, eihän riittäisi koko päivä edes pestä pyykkiä. Niin onneksi on tämä. Ja kun meillä vaihdetaan vaatteet kuitenkin päivittäin, niin ne ei ole oikeasti siis edes niin likaisia, että tarvitsisi mitään 4 tuntia peseskellä. No siis makkararanskalaiset tuolla Airissa, siis airfryerissa, niin Allu juoksi sanomaan mulle, että piipas! Jep, tämmöistä ruokaa on nyt helppoa nopeeta, sillä aikaa kun kaikkea muuta puuhaa, niin toi valmistuu niinku käden käänteessä. Nyt mä alan pilkkoa vähän tomaattia tuohon pikkusille ruoan mukaan ja sitten vetästään naamarin lounas. Kello on 12:30. Siinäpä on makkara, raneet ja tomaattia. Kiitoksia Heidi Mariahille, joka on kans tubettaja ja hauska muuten ajatella, että itsekin olisi tubettaja. En mä jotenkin pidä itteni tubettajana apua. Kiitoksia. On tullut tosi paljon nyt uusia seuraajia. Ja menkää seuraamaan Heidin kanavaa kanssa. Jos ette jo seuraa, veikkaisin, että aika paljon seuraa. Meillä on samoja seuraajia paljon. Niin. Mutta kiitos Heidi. Siellä on hyvää, mukavaa, katsottavaa arkivlogeja myös. Ja Heidiä on kiittäminen siitä, että meikäläinen uskalsi ruveta arkivlokkaamaan aikanaan. Sitä on jo itse asiassa vuosi, kun mä rupesin näitä vlogeja tekemään. Olisiko se ollut syys- tai lokakuussa 2022? Jep. Mut kiitos Heidi. Ensimmäinen pussi tyhjä. En saanut edes toista pesällistä nyt täyteen. Eli haenpa lisää puita. Sitten pitäisi siivota. Alkaa vaan
Se ei mahaa täyteen ranskalaisia, niin ei rupee väsyttää. Siellä on sänkykin sekaasi, koska en mä kerinyt aamulla tehdä mitään. Työkö syötätte koirille niitä ranskalaisia sillä aikaa, kun silmä välttää? Justissa. Siinäpäs on toinen satsi puita. Sitten vaan uuni täyteen. Sittenpä taas sänkykuntoon. Noihin näyttää tän viikkasin, kun petasin sängyn ja sitten toin noin pyykit tohon. Tiitukka nukkuu, joten en enempää siinä mylise. Ei se kyllä välitä, mutta silti. Taas on pussi tyhjä. Pistetäänpäs tää kotikuntoon nyt. Aloitetaan keittiöstä. Kahvitauko. Ei ole pullaa, on vaan kahvia. Titis nukkuu vielä, se on nukkunut vähän yli tunnin. Tuossa tunnin päästä tulee koululaiset. Mä rupen kohta tämän tuokkosen jälkeen niin pesemään lattiat. Ja pitää varmaan lähteä sitten ulos, kohan Titis herää. Tännähän olisi normaalisti niin kuin sähly, mutta se on nyt jäi viime viikolla jo tauolle. Niin ei ole sitten sählyn kuskaustakaan. Ja mähän, sen takia mä kävin aamulla sitten jo kaupassa tuossa noiden pikkusten kanssa, että ei tarvi sitten enää iltapäivällä, kun piti viedä se esikoneen sinne linja-autolle, koska muuten se olisi joutunut sitten siellä Iisalmen päässä odottelemaan sen pari tuntia, että koulu alkaa. Niin näin oli sitten helpompaa kaikille, että minä kävin siellä kaupassa siinä välissä. Joo. Nyt mä ryystän tämän kahvin ja rupean sitten luuttuu lattiat. Tulin tänne yläkertaan siivoamaan noi lattiat myös. Masa on tuossa imuroimassa. Mutta tää nyt imuroijan rauhassa loppuun, niin sitten. Pikku kyylä siellä. Kyyläkaveri, koirakin on siellä. Joo. Mäpä varmaan rupeen laittamaan nyt välipallaa. Kello on 25 yli 1. Eli koululaiset tulee sieltä linja-autolta kohta ja tuota, nyt se aukaisi tuo ikkuna tuolta, nauraskelleen vaan tuolla. Mä rupean pukemaan sitten ton välipalan jälkeen pikkuset pihalle ja lähdetään ulkoille. Mä näin, mutta minäpä toivottelen teille hyvää viikonloppua ja nähdään taas. Kiitos kun katsoit. Moikka!